No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinaa islamista. Ja mä tiedän sen, että Suomen maassa niin islamin uskoa ei välttämättä ymmärretä kovin hyvin. Ja mä en väitä, että mäkään ymmärtäisin islamin uskoa kovin hyvin, mutta mä ajattelin nyt tulla kertomaan teille muslimien rukouspisteistä. Ja muslimien rukouspisteet niin ovat tällaisia tavallaan pisteitä, joita saa, kun tekee niin kuin tällaisia muslimitekoja. Ja on kahdenlaisia tavallaan tekoja elämässä. Toiset on sellaisia ei-muslimitekoja ja sitten on sellaisia muslimitekoja. Ja kun tekee näitä muslimitekoja mahdollisimman paljon elämässä, niin sitten pääsee taivaaseen. Ja taivaassa on niin kuin useita erilaisia mekkoja. Elikkä mekkoja ei ole vain yhtä kappaletta. On vain yksi Jumala, mutta mekkoja on niinku useita. Ja sitten kun on erilaisia muslimeja, niin näitä mekkoja on niinku helvettiin asti. Että niitä on myös taivaaseen asti ihan vitun korkealle. Mutta sitten on tämmöinen yksi mekka, joka on, sitä sanotaan ylimekaksi. Ja sitten oli tämmönen niin kuin muslimi julistaja hahmo, tämmönen kuin Myyttinen I. Ja Myyttinen I niin oli tällainen muslimi julistaja, joka piti aina semmoisia rukoushetkiä siellä Ylimekan niin kuin seudulla. Siellä oli sille, että kun tuli se rukouskutsu ja sit Myyttinen I rupesi pitämään sitä, miksikä niitä sanotaan, että tiedätte, kun on niitä hyviä semmoisia rukouksia, kun kuulostaa semmoiselta jännältä, niin se rupesi pitämään sitä siellä. Ja sitten kun Myyttinen I oli niinku päässyt loppujen lopuksi sinne Ylimekkaan ja sen Ylimekan niinku asukkaaksi, tosiaan siis nämä kaikki mekat niin on semmoisia niinku tavallaan taloja. Ja niin kuin tiedätte, että kaikki muslimit on vähän niinku yhtä perhettä, niin jokaisessa perheessä sattuu tietenkin aina välillä riitoja, ja välillä aika isojakin riitoja. Niin näitä mekkoja on siis tavallaan erilaisia, ja perheitäkin on erilaisia, ja sitten jotkut perheet ovat dysfunktionaalisempia kuin toiset, ja jotkut perheet ovat parempia kuin toiset, mutta joka tapauksessa, kun elää niin kuin muslimielämää maapallolla, näin mulle on lähetetty taivaasta käsin, niin kun elää tälle, niin siitä saa muslimipisteitä, eikö siis rukouspisteitä. Ja rukouspisteitä saa siis rukoilemisesta ja siitä, että niin kuin menee siihen rukoustilaisuukseen aina oikeaan aikaan ja tekee sen niin kuin, just niin kuin pitää ja tekee kaikki nämä jutut ja antaa almuja ja tälleen. Mutta on muitakin tapoja saada rukouspisteitä. Ja tässä vaiheessa niinku tavallaan se muslimien ja sit ei-muslimien välinen tämmönen niinku yhteisymmärrys niin muodostuukin just niinku hankalaksi. Elikkä Myyttinen I esimerkiksi, niin se piti tämmöstä spinning koulua tai semmoista spinning niinku tuntia maapallolla. Ja sit se oli hyvä, kun se aina piti sitä spinning-tuntia ja sit se huusi niille muslimiosanottajille siellä, että ja läski palaa ja Allahin nimeen läski palaa ja silleen. Ja sit se oli hyvä, kun niinku joistakin näistä spinning-tunni osanottaja muslimeista, niin niistä tuli semmosia, että ne sai käännytettyä niinku kymmeniä ihmisiä uskoon sen takia, koska ne oli niin terveessä kunnossa ja kaikkea muuta, ja kun ne meni sanoa niin kun niiltä kysyttiin sitä, että minkä takia sä oot niin hyvässä kunnossa, ja ne vastasi silleen, no sen takia tietenkin, kun mä uskon Jumalaan, ja silleen. Ja silleen, niin Myyttinen I ei käynyt kaikissa rukoustilaisuuksissa, mutta koska se piti sitä spinning-tuntia ja sai käännytettyä niin vitu monta ihmistä uskoon sitten ja muuta tämmöstä, niin se sai siitä ihan hitosti näitä muslimien rukouspisteitä silti. Elikkä toisin sanoen, jos te niinku tavallaan kohtaatte niinku muslimeja teidän elämässänne, niin teidän kannattaa aina ajatella sitä, että jos niinku muslimi on oikeasti muslimi, niin se ajattelee aina sen rukouspisteitä. Ja
tämä on semmoinen niin kuin motivoiva tapa tavallaan niin kuin tehdä niin kuin semmoisia hyviä tekoja. Mutta nämä teot, jotka on, niin kuin, joista saa näitä rukouspisteitä, niin ei ole välttämättä niin ilmiselviä aina. Et vaan Jumala tietää käytännössä, että kenellä on mikäkin määrä rukouspisteitä, että sitä voi silleen arvailla, että on joitakin semmosia muslimeja, jotka on niinku, niillä on semmoinen vihko, johon ne on niinku kirjoittanut niitä aina niiden tekoja, sitten yrittänyt vähän miettiä sitä, että okei, monta rukouspistettä tästä tulee ja monta rukouspistettä tästä tulee, ja sitten niinku sitä kautta miettii sitä, että kannattaako huomenna nyt mennä rukoukseen, jos niinku mulla on, mä tein tänään tämmöisen jutun ja muuta tämmöistä, niin koko ajan joutui miettimään tämmöistä, mutta joka tapauksessa, niin sitten oli kuitenkin tämä myyttinen I. Ja myyttinen iini oli saanut taivaasta suoraan Jumalalta käsin tämmöisen niinku kyvyn tai tämmöisen niinku lahjan. Elikkä se niinku näki kaikki sen rukouspisteet, se näki sen kaikki rukouspisteet jo niinku sen elämän aikana. Sillä oli käytännössä semmoinen vähän niin kuin muunnettu todellisuus tässä niin kuin se silmien edessä, mikä teki sen, että siihen oli vähän vaikea aina välillä saada niin kuin tavallaan yhteyttä. Silleen, että jos sille vaan niin kuin yritti mennä puhua jotain tai jotain muuta, niin se saattoi olla niin transsissa, että ei sitä niin kuin saanut irtoamaan sieltä sen niin kuin taivaaseen liittyvistä ajatuksista. Mutta joka tapauksessa niin se näki sen kaikki ne rukouspisteet ja se näki kas kaikkien muiden rukouspisteet, ja sen takia siitä tulikin tavallaan suosittu tyyppi, koska niin kuin mentiin aina kysymään semmoista neuvoa, että osaisitko sanoa, että minkälainen määrä mulla on rukouspisteitä. Ja sitten myyttinen ei osas melkein pisteen tarkkuudella sanoa sieltä, että sit se osas heittää kaikenlaisia semmosia vinkkejä. Se sai ihan hitosti niitä tyyppejä kanssa liittymään niihin spinning-tunneille sen niinku ansiosta ja silleen. Ja näin. Ja sitten niistä spinning-tunneista niin myyttinen I oli tehnyt Jumalan kanssa semmosen niinku diilin, että jos niin kuin niitä on niitä osanottajia niissä spinning-tunneissa, niin kaikki ne spinning-tunnin osanottajat saa kans rukouspisteitä siitä, että sille. Mikä tää koko jutuopetus oli? Niin se on tietenkin se, että koska islam on niinku yksi uskonto ja myös muut kuin muslimit voi niinku päästä taivaaseen, niin tämä tarkoittaa sitä, että on tekoja, joista saa rukouspisteitä. Eli on tavallaan muslimitekoja. Mutta sitten, miten sä niinku tiedät sen, että jos sulla ei ole tämmöistä niinku muunnettua todellisuutta sun edessä, josta tietäisit aina, kun sä saat rukouspisteitä, niin mistä sä tiedät sen, että tuleeko tästä rukouspisteitä? Niin sä voit konsultoida jotain tämmöistä tosi myyttistä niinku muslimi toimijaa. Tai sit sä voit niinku miettiä sen niinku sun teon niinku tavallaan vaikutuksia silleen niinku käytännössä. Eli esimerkiksi, että jos mä esimerkiksi rupesin nyt niinku pitämään tämmöisiä spinning-tunteja täällä YouTubessa, jossa mä niinku hokisin tämmöisiä iskulauseita, että ja läski palaa, niin olisiko tää niinku semmonen juttu, joka olisi niinku tavallaan hyvä asia niinku tavallaan mun rukouspisteiden kannalta siinä mielessä, että sit siinä vaiheessa, kun mä kuolisin ja muut, ja Jumala sitten katsoisi, että mitä mä oon tehnyt, ja jos mä olisin saanut aikaiseksi sen, että joku ihminen vaikka pääsi töihin johonkin paikkaan sen takia, kun se oli niin hyvässä kunnossa mun ansiosta, kun mä olin piiskannut sitä niillä spinning-tunneilla ja huutanut silleen, että laita se läski palaa! Pääsisinkö mä sitten niinku taivaaseen suuremmalla todennäköisyydellä? Niin te ette tietenkään voi ymmärtää teidän tekojen kaikkia seurauksia, mutta te voitte kuitenkin uskoa. Elikkä toisin sanoen, jos te teette jonkun asian sille ja te uskotte, että täällä on hyviä seurauksia, niin tää usko on se, joka niinku tavallaan ohjaa teidät semmoisiin oikeisiin paikkoihin sitten, joka sitten aiheuttaa sen, että te pääsette taivaaseen. Elikkä se on näin yksinkertaista, ja kiitos ja silleen. Mutta joka tapauksessa Jumalan siunausta ja Allahin siunausta ja silleen kaikille, ja nyt mä lähden menemään.